Koloveden kansallispuisto perustettiin vuonna 1990 suojelemaan Saimaan saaristoluontoa, Saimaan norpan elinympäristöä ja eteläsuomalaista metsäluontoa. Puiston pinta-ala on 2300 hehtaaria. Kansallispuiston pääosaan muodostavat Vaaja- ja Mäntysalon saaret. Puistoon kuuluu myös pieniä saaria ja kallioluotoja sekä erillisiä manneralueita. Kansallispuistoa ympäröivät vesi- ja ranta-alueet kuuluvat rantojen suojeluohjelmaan. Koloveden maisemaa hallitsevat vedestä kohoavat pystysuorat kalliojyrkänteet, joista mahtavimmat nousevat lähes 40 metriä vedenpinnan yläpuolelle. Kallioiden reunustamat kapeat lahdet työntyvät pitkälle saarten sisäosiin. Kansallispuiston itäosassa katseen vangitsee karun kaunis Ukon vuori, jonka erikoisuuksiin kuuluu sauvamaisiksi kiteiksi kovettunut kvartsi. Koloveden alueella on liikkunut ihmisiä jo kivikauden aikana. Näistä muinaisista eräänkävijöistä kertovat Ukonvuoren ja puiston tuntumassa sijaitsevien Havukka- ja Vierunvuoren jyrkkiin seinämiin maalatut hirvi- ja ihmishahmot, joilla on ikää noin 5000 vuotta. Jylhä maisema on mannerjäätikön muovaamaa. Kun jää viimeisimmän jääkauden aikana eteni luodekaakko suunnassa, se uursi kallioperässä olleita ruhjeita syvemmiksi. Ruhje juomista muodostui syviä järvialtaita. Syvimmillään vettä on 47 metriä. Muistona Saimaanpinnan vaihteluista jääkauden jälkeen ovat pirun pellot, vaikeakulkuiset lohkareikot saarten rannoilla ja sisäosissa. Ne ovat syntyneet veden huuhdellessa mukaansa hienojakoisen aineksen ja jättäessä jäljelle vain isoja lohkareita. Koloveden metsät ovat vanhoja ja suurelta osin luonnontilaisen kaltaisia. Kuollut puu korjataan talousmetsistä tarkasti pois ja siksi monet lahopuulla elävät eläimet ja kasvit ovat maassamme harvinaistuneet. Kolovedeltä löytyy elinympäristö näillekin lajeille. Pökkelöt ovat tarpeen myös tikoille ja muille kolopesijöille. Rantajyrkänteille ja kalliolla sinittelevät sitkeät pienikokoiset männyt. Valoiset ja räjähköt mäntymetsät kasvavat kivisillä moreenimailla. Metsäpalot ovat ennen korventaneet mäntymetsiä jopa 300 vuoden aikana. Koloveden alueella on myös tuoreita ja lehtomaisia kankaita. Ne ovat useimmiten varjoissa notkelmissa. Metsiä halkuvat rehevät korpijuotit, ja jyrkänteiden juurella tapaa pienialaisia kallionaluslehtoja. Joissakin osissa Koloveden kansallispuistoa liikkuminen on kielletty ympäri vuoden. Kesällä voi liikkua vapaasti rajoitusosien ulkopuolella. Marjojen ja sienten poiminen on sallittua. Erämainen kansallispuisto sopii parhaiten soutuvene- ja kanoottiretkeilyyn.
Moottoriveneily on kielletty melkein koko puistossa, pohjoisia osia lukuun ottamatta. Telttailu ja tulenteko on sallittu vain niille osoitetuilla paikoilla. Totta kai kovalla tuulella tai metsäpalovaroituksen aikana tulenteko on ylipäätään kielletty.